Tervepä terve! Ajattelin tässä tehdä tällaisen videon, missä mä esittelen vähän tällaista jonkun sortin modulaarista makupussijärjestelmää, jonka nyt mä oon itselleni kyhännyt. Ja on ollut ainakin tähän saakka suhteellisen tyytyväinen, että takana on ollut öitä niin periaatteessa plus 20 tuonne miinus 30 pakkasasteeseen, että hyvin on tultu toimeen ja kyllä mä voin tällaista setupia suositella kaikille, että pärjää ympäri vuoden, mutta eihän tää mun keksintö olla, että kyllähän tää on ihan otettu idea tuolta Etelä-Euroopan suunnalta, mutta suoraan firman esitteestä, mutta pohjalta pikkusen esitelläkin. Että just ihan päältä aloitetaan, niin tää päällinenhän on hollantilainen tai Hollannin armeijan entinen tilipussi, jota nyt Suomestakin saa armeijan ylijäämäliikkeestä. Että tää on ihan tällainen perus oliivivihreä Gore-Tex-päällysteinen tai Gore-Texista tehty triple-laminaat-pussi, jonka sisälle makupussi menee. Pitää aika hyvin kuivana ja kondensaation pois nukkujasta ja makupusseista, että hyvä ollaan matkassa ja näissä hollantilaisissa nyt ainakin on täällä takana tällaiset läpimentävät taskut, mihin voi sitten laittaa makualustan, jos haluaa, että se makualusta pysyy mukana, jos sattuu vaikka kieriskelemään paljonkin kun nukkuu. Ihan hyvä yksityiskohta. Taitaa olla triple-laminoitua Gore-Texia, eli kestävää tavaraa, että ei nyt ihan heti puhkimeen. Tää hollantilainen malli, mitä mä nyt käytän, niin on ihan alunperin velcroillahan se menee kiinni tää läppä tästä. Ja alunperinhän tästä sitten on sellainen lista, missä on näitä ja kiinni painettavia juttuja, että millä sen saa siihen hollantilaiseen talvimakupussiin kiinni, että on vähän vanhempi malli. Et ei ne vissiin sitä enää nykyään käytä. Et tästä saa aika käyttökelpoisen, kun poistaa sen painonappilistan ja korvaa sen tällaisella vetoketjulla sitten, mikä on sisältäpäin avattavissa. Että onhan helpompi sulkea, että ilman vetoketjua tai mitään muuta nappihässäkkää, niin tää on vähän ikävä kyllä saada kunnolla kiinni, koska se on pelkästään sitten vanhojen velcrojen varassa. Näitä velcroja nyt ei välttämättä ihan heti sitten kyllä uusi, koska se vaatii sitten, että pitäisi tiivistää saumat, että ainakin tältä puolelta. Tietenkin nyt joku ihmettelee, että miten se nyt Gore-Texia menet ompelemaan. Että no, tämähän ei ole periaatteessa tämä kohta tässä niin kuin vesitiivistä oloa, että ollenkaan, että läppähän tulee tähän päälle. Että tästähän se vesi valuu pois, että ei se enää täällä pitäisi hirveästi vettä olla. Mitä tässä sitten on muuta, niin yläpäässähän on ihan kaulaukkoin tällaiset peruskiristimet ja mitään erilaista huppuahan ei ole, että jos haluaa pitää veden pois kasvolta tai tauon aikana tai esimerkiksi jos laittaa makupussi valmiiksi ja menee jonnekin muualle, niin kyllä sinne pitää jotakin niin kuin tämän pääaukon kohdalle laittaa, ettei ihan vettä tuu sisään, mutta voihan sen aina kääntää toisinpäin sitten, että sekin auttaa. Mutta sisältähän täällä on sitten saumat on tietenkin teipattu, että ihan hyvää Gore-Texia, mutta kun armeijan ylijäämää ostaa, niin saattaa olla teippaukset niin ja näin, että mä itse käytän tätä nyt periaatteessa ihan talvipussina tai talvijärjestelmän päällisenä, että kesäksi jos hankkisi, niin kyllä kannattaa hankkia uusia tai suhteellisen hyväkuntoisia, että pääsee tarkastamaan, että nämä saumat on kohdillaan. Suhteessa nollakelellä tällä on ollut, että kyllä nämä saumat vielä pitää, mutta kyllä tämä on niin hilkulla, että jos enemmän nyt alkaisi puuhastelemaan, niin voisi olla, että kannattaisi hankkia uusi. Toistaiseksi on vielä mennyt, että jonkun aikaa ollut. Ja sitten nythän tämä mun makupussihässäkkähän on tällainen modulaarinen, että käytetään 3 vuoden ajan pussia ja sitten käytetään kovilla pakkasilla ihan kesäpussia siellä sisällä.
että 3-vuotiaiden pussi nyt on Suomen armeijan pussi ja kyllä se 15 pakkasasteeseen menee suhteellisen helposti, mutta sitten että sen yli kun alkaa olemaan, niin alkaa olemaan jo vähän niin ja näin sen mukavuuden kanssa, että pitäisi olla aika paljon vaatetta päällä, kyllähän sekin menee, mutta on se mukavampi tietenkin, jos on lämmin pussi, eikä tarvitse kaikkea vaatetta olla ihan päällä. Kesäpussina mulla on täällä, tää on Carintian tekemä, koska tykkään Carintian tekemistä vehkeestä, ja Carintian Trope 200 mallinen, eli 200 senttinen ihminen sinne mahtuu sisälle, että suhteellisen isokokoinen pussi ja kaikki nämä Carintian pussithan on aika isokokoisia leveyssuunnassakin, että siellä mahtuu temuta sisällä aika hyvin. Tässä on aika jännä tässä modulaarisuudessa nyt se, että tämä Tropenin komfortti on 5+ astetta suunnilleen. Ja sitten jos katsoo Suomen armeijan makupussia, mä sanoisin, että realistisesti jotakin 15-20 se komfortti. Niin kun tämän periaatteessa yhdistää, niin täällä pystyy nukkua aika helposti 30 asteen pakkasessa silleen, että sulla on jotakin Finnsuolan fleesejä ja ihan perus alusvaatekerrosta sen alla, että ei tarvitse olla mitään toppupukuja, että pärjäisi. Erittäin lämmin järjestelmä, jos haluaa niin kun tällaisen sotilasmallisen hässäkän itselleen rakennella ja kyhällä, että aika helposti pystyy saamaan hyvät yöunet ihan tuollaisessa periaatteessa ihan arktisissa olosuhteissa. Ja se mikä tässä on itse asiassa hyvää, että jos tämän koko hässäkän ottaa mukaan, niin tämähän menee niin kuin tämä kesäpussi ja talvipussi samaan pussiin tämän Suomen armeijan makupussin kanssa, kun tästä nyt ottaa pois sen sisäänlakannan. Niin tulee vähän enemmän tilaa, niin nämä saa periaatteessa niin kuin aina mukaan. Ja tässä on suunnilleen painoa tällä 1100 grammaa ilman omaa pussia. Ja sitten tällähän on painoa 2250. Kyllähän se 3 kiloa, 400 grammaa varmaan tekee. Sitten ilman tätä bivipussia, että bivipussi on ehkä sen vähän yli kilon. 4,5 kiloa ne kantaa mukana. Et onhan se nyt jotenkin mielestä ehkä aika painava järjestelmä, mutta alkaa funtsimaan, että jos sulla tällainen järjestelmä on, niin sehän ei tarvitse telttaa yhtään mihinkään. Etkä oikeastaan laavukangastakaan, että täällä pystyy nukkumaan siellä, missä periaatteessa niin kuin haluaa nukkua. Niin kuin itse on nukkunut silleen, että jos väsy tulee, niin laittaa leirin pystyyn ja siinä makoilee, koska tää on aika tilava sit sisältä, että täällä pystyy kovillakin pakkasilla aika hyvin viettää aikaa sisällä, jos haluaa, että ei ole ihan pakko lähteä tekemään leiriä tai jotakin muuta vastaavaa monimutkaisempaa, että on vaan tämän sisällä. Niin kuin, mä oon erittäin laiska ihminen, mä en halua alkaa tekemään kaikenlaisia virityksiä, että mieluummin mä kannan sen pari lisäkiloa, kun ette lähde rakentaa sitten vaikka jotakin tulteen lumiluolia ja sitten kaikenlaisia telttaa pystyttämään, että niinku, siinä mielessä aika niinku helppo niinku järjestelmä. Se mikä tässä on myös hyvä, jos ne on mukana, että kun tää on iso pussi, tää Suomen armeijankin pussi, että tätähän voi, niin jos on lämmin keli, niin nämähän voi olla sisäkkäin, kun sä voit nukkua periaatteessa tämän kesäpussin päällä. Se vaan tarkoittaa, että sulla on lisää eristystä alapuolella ja yläpuolella. Tämä on ihan mukava viileä sitten, tai viileä, mutta sitten sanotaan nyt sopiva. Ja sitten jos alkaa tulemaan työtä pussissa just silleen, niin tänne on aika helppo siis keplotella itsensä sisään. Et aika ala saukee, pystyy tuossa talvimakupussissa tai tässä 3 vuoden pussissa periaatteessa nostaa vain jalat tuonne sisään ja kympii itsensä sinne sisään, ei tarvitse avata mitään ulkovetokettia ja muuta, että siitä mä oon niin pitänyt tässä, että aina välillä tulee, että on niin liian vähän vapaa, että menee säärintama yli, niin voi tulla yllättäen kylmä, niin sulla on yllättäen sitten mahdollisuus vaan niin kömpii tämän sisään, ei tarvitse lähteä laittaa vaatetta päälle. Ja sitten sama toisinpäin, että jos yllättäen
illan on tosi kylmä ja aamulla alkaa olla vähän lämpimämpi, niin ei tarvitse niin lähteä heti hetkyilemään, että sujahtaa vaan tänne tämän päälle sitten. Ja mikä tässä on myös hyvä, että aika hyvin kääntyy sivuun, että ei tarvitse lähteä pujottelemaan, että jos haluat. Niin tämän saa ihan tästä sivuun, että sitten sulla on jaloissa vähän enemmän lämpöä, mutta yläkroppa kuitenkin tuulettuu. Ja mikä tässä on mun mielestä tosi hyvä, jos tuulettamisvaihtoehtoa nyt lähtee tutkimaan, niin tässä on vivissä tää läppä tässä keskellä ja sitten sen alla on vetoketju. Että vetoketjun kun avaa, niin tämähän pysyy periaatteessa kiinni vielä. Että sä saat siitä yhden vetskarin auki, sitten sä saat kummastakin päästä näistä vetskarit auki. Ja tässä kesäpussissahan tää on sivulla tää vetskari. Ja sitten tuossa toisessahan se on sitten keskellä. Mun mielestä se on aika hyvä, että ne ei ole ihan kohdakkain, että jos sä alat täältä niin avaamaan vetskarin ja vedät tähän sivuun, niin siinä ei ole heti sellaista kylmää saumaa, mistä täältä puskisi sitä alta, että mun mielestä se on ihan näppärä juttu, että ne ei ole ihan kohikkain. Tietenkin nyt jos joku tätä kesämakupussia nyt ihmettelee, että mikäs tämä on, että tää on Troopeni mallinen pussi Karinttialta, aika perushässäkkä tällaiseksi sotilaspussiksi, mutta mikä tässä on erikoista, niin on just se, että tässä on hyönteisverkko tai itikkaverkko tässä, minkä saa niin vetoketjulla kiinnittää ne ylös. Et nyt jos ihan ottaa tämän pelkään pivipussin ja tän ja lähtee nyt sitten vaikka kesällä retkelle, niin ei tarvitse sitä hyttysverkkoja, niitä nyt hirveästi huolehtii, että vetää vaan tästä verkot eteen ja hyttyset ja suhteellisen suojassa varsinkin, että jos on lämmin ja täältä availee vetoketjuja, niin okei, mutta sehän on pivipussin sisällä, ettei ne itikas välttämättä sinne ihan heti tule. Ja pitäähän sitten kaikki etanet ja muut vastaavat pois kasvulta, että ei ihan heti tule pussiin jotakin pikkumökkiäisiä ja muurahaisia, että niinkin on käynyt. Et jos joku lähtee funtsimaan, että mitähän tämän tällainen maksaisi, kiinnostavan näköinen pekotin. No, näitä piipussiahan saa vielä kympillä Suomesta ylijäämäkaupoista uutena maksaa varmaan tällainen nyt 300 €. Suunnilleen, että kyllä se kannattaa sitä armeijan ylijäämää, varsinkin jos pääset katsomaan, että mitä ostat. Että katsoo, että ne ei oloinen ja ei ole kulumia ja saumateipit on vielä ok, niin kyllä kannattaa siis harkita hyvin pitkälle sitä käytettyä sitten. Muistaakseni tämä Troopeni maksoi nettikaupassa suunnilleen 120. Postikuluja sitten vähän tuli, mutta suhteellisen edullinen pussi, että ottaa huomioon, että se menee sinne komfortit ihan oikeasti sinne +5 monokymmentä lähite -10, kun on lämpövehkeet alla, että aika monikäyttöinen. Ja sitten jos katsoo, että Suomen armeijan makupussia, niin tämä nyt on 240 ehkä +/-20. Mutta jos lähtee nettikaupoista etsimään jotakin vastaavaa, että esimerkiksi Karinttian Defense 4, niin se on 180 tai 90 plus postikulut. Että vähän riippuu mistä ostaa. Ettei se nyt niin hirveän hintainen ole sitten puntsi, että sulla on ympärivuotinen järjestelmä, millä pärjää melkein missä kielessä tahansa, että jäätävä saade periaatteessa ihan mitä vaan, että hyvin pärjää. Tietenkin nyt käytetty osa makupusseja ostamaan, niin Hollannin armeijan näitä tämän mallisia pusseja, mikä mullakin alun perin oli, mikä mulla nyt on varapussina sitten moottoripyöräily ja vastaavaa veneilyyn, niin muistaakseni maksoi 30 € Suomesta ylijäämänä ja vähän samaa tapausta kuin tämä, just sitä Defense 4 saa, tai ainakin jos vähän aikaa sitten sai ylijäämästä suunnilleen 40-50. No pakkaskestävyydet on ehkä voinut vähän laskea tai sitten ei ole, että kannattaa harkita käytettynä, jos ei halua ihan sijoittaa 300-400 € uusiin vehkeisiin. Mutta mitä tästä pakkaskestävyydestä ja näistä, niin no tää nyt on mulla ollut periaatteessa puoli vuotta tämä pussi, mikä on ihan uusi. Ja sitten mulla on ollut se Hollannin ylijäämäpussi
jonkun aikaa, niin mä tuossa yhtenä kaudena iltana näitä testailin ennen kuin tuli pakkaset, niin en mä nyt hirveästi pysty sanomaan, että niissä olisi mitään eroja. Et, joku pussihan voi olla 10 vuotta vanha ja ollut useilla eri solttupojalla Hollannissa, mutta ei ne välttämättä ole niissä hirveästi nukkunut tai pessyt tai muuten pilannut. Mulla on enemmän tää nyt oma pussi nyt kulunut kuin se vanha. Mutta kun menin ostamaan typeryksissä niin uuden pussin, kun ajattelin, että se olisi parempi, niin no meninpä ostamaan sitten. Pakko sitä on käyttää. Ja tää on ihan suositeltava järjestelmä. Tietenkin sitten, että jos alkaa ajattelemaan, että minkälaista makualusta tämän kanssa nyt kannattaisi käyttää, että kannattaako ottaa sellaista, mikä menee näihin tunneleihin täällä takana, niin mä oon itse käyttänyt omalaiset Ritkereastin Solaittia, mikä on sitten talvimakualusta. Ja on muistaakseni 70 senttiä pitkä ja suunnilleen se 2 metriä, siis 70 senttiä leveä ja 2 metriä pitkä, että mahtuu hyvin mies siihen, kun mä en itse hirveästi pyöriskele, mutta se on nyt sellainen alusta, että sillä pärjää nyt sitten just siinä 30 asteessa, että jos menee jonnekin vaikka tonne, sanotaan ihan vaikka suoraan järven jäälle tai ilman tekemättä mitään suurempia tällaisia virityksiä, minkä päällä nukkuu, niin sillä kyllä pärjää sitten ihan tämänkin systeemin kanssa, koska tässähän nyt on nämä 3 pussia, tai siis 2 pussia, makupussia, ja varsinkin jos on vähän lämpimämpi keli, niin sähän makaat tämän kesäpussin päällä, että siinä on hyvä järjestys, plus sitten se, että jos on se 30, niin miten mä tuossa pari päivää sitten nukkuin 30 pakkasasteessa, mutta kyllä betonilla, niin ihan hyvin sillä pärjäs, että tää on ihan hyvä järjestelmä. Ja nyt jos joku alkaa tuntimaan, että miten hidottaa kuljettaa mukana, niin Hollannillahan on sitten ollut ihan oma tasku juuri tämän kokoiselle järjestelmälle, tai tällainen kantopussi tällaiselle järjestelmälle, että niitähän saa nyt sitten eri liikkeestä, jos haluaa ostaa, että siitä vaan sitten saa kivan DPM-komisen pussin, tai sitten joku tällainen, se on vaikka koko järjestelmä menee aika helposti, jos ostaa vaikka jenkkimodulaarisen järjestelmän, tämän säilytyspussin, sen kompressiopussin, niin tämä menee sinne tosi helposti. Sen hollantilaisen kanssa on ehkä vähän tiukkaa, mutta ei mulla sen enempää tästä ole. Että jos on kysymyksiä, niin kyselee vaan ja antaa palautetta, jos on. Moro moro!